0-0. Vaihto 1-1. Vaihto 2-3. Kolme. Viisi kolme. Kuusi kolme. Oikea puoli. Oikea puoli. Letpallo. Vaihto. 4-6. Vaihto 7-4. Vaihto 5-7. Kuusi seitsemän. Vaihto. 8-6. Yhdeksän kuusi. Vaihto 7-9.
89. Eräpallo. Seis. Sieltä tuli väärä. Vaihto 90. Eräpallo. Alle. Eräsärkkä 11.9. Täällä toinen erä, Särkkä johtaa 1-0, 0-0. Yksin olla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Seis, seis, seis. Vaihto 1-4. Kaksi neljä. Vaihto 5-2.
Kiitos. Vaihto 3-5. Vaihto 6-3. Pelaa letpallo oikealta 6-3. Seitsemän kolme. Vanho, kiitos. Vaihto 4-7. Vaihto 8-4. Kymmenen neljä. Eräpallo. Räsärkkä 11-4. 90 sekuntia. Sullakin syöttö täällä pystysyä, että sä et uskaltanut oikein ottaa tuolta sitä, ja sit siitä tulikin niinku vaikeuksia, kun pääsit tämän taakse. Täällä tulee semmonen epävarmuus. Viistois. Joo, joo, tiedän. Joo. Niin näkyy. Joo, se on pirun kirkas. Rätän kolmas erä. Serkki johtaa 2-0-0-0.
Väärin. 1-0. Vaihto 1-1. Vaihto 2-1. Vaihto 2-2. Vaihto 3-2. Neljä kaksi. Vaihto 3-4. Vaihto 5-3. Vaihto 4-5. Vaihto 6-4. Väärin. 7-4 vasen puoli. Vaihto 5-7. Vaihto 8-5. Yhdeksän viisi, vasen puoli. Vaihto 6-9. Vaihto 7-9. Vaihto 10-7. Ottelupallo. Vaihto 80. Ottelupallo. Ottelupallo.
11.9 Reijo Särkälle ja 3.0.